termosta. Tänään kun tää video tulee julki, on minun syntymäpäivä. Joo, sen kunniaksi. Me tottajat on tällä videolla kaksi erilaista meikkiluukkia, siis kutakuinkin samasta meikkityylistä. Eli sillä sä toinen puoli minun nuomasta tulloo sille minun yläasteen meikkaustyylillä ja toinen puoli nuomasta tulloo tällä minun nykyaikaisemmalla meikkaustyylillä. Eli ikään kuin samasta meikistä se semmonen parempi tai päivitetty versio. Minä bongasin tämän videoidean Namiko Linksin ennysvuosias nimisiltä Tube-kanavilta. Kannattaa käydä tsekkaa myös heidän yläasteen meikkivideot, jos et se on vielä aikaisemmin nähnyt, koska ne oli aivan ihania ne molemmat videot. Meikki voidetta otsaan. Tämä yläasteaikaisten kulmakarvojen imitoiminen tulee olemaan melko haastava tehtävä, koska siihen aikaan minulla oli siis tämmöistä random karvamarot, mitkä kulki tuossa otsalla epämääräisenä eteenpäin. Me tein ne tällaisella puukajalilla, kun ei minulla ollut oikeastaan mitään kummosempia meikkivälineitä itsellä. Ei ollut mitään siveltimiä eikä hienoja kulmatuotteita. Ja me vahvistin vaan siis tummalla kajalilla tälleen. Ja sitten minun omat kulmat on mennyt niin kuin tosi matalalla tosta. Olisiko mennyt? Nykyään me käytän siis kulmakarvojen piirtämiseen aina samaa tuotetta, tätä tämmöstä Anastasia Beverly Hillsin Deep Brow Pomadea. Aloitan kutakuinkin samalla tavalla kuin nuo yläastekulmat, eli lähden piirtämään tästä alusta vaan suoraa viivaa, mutta me lähden viemään niitä paljon enemmän ylöspäin. Otan tällaisen eyelinerin yleensä, mikä ei ole vähän aikaa nähnyt, jo vähän semmonen kuivahtunut, ei ihan niin freshi kuin justiinsa pakasta vetästy. Ja lähden sitten tällaisella vahvistaa tätä häntää. Sitten joku mikä tahansa musta luomiväri vaan kouraa ja sitten samalla tämmöisellä kulmasiveltimellä ihan vähän tästä ton eyelinerin ja sitten ton kulmavärin kohdasta silleen häivyttää. Tää on minun käsitys sellaisesta niin sanotusta luonnollisesta goottikulmasta. Aha. Eli se ei ole tehty ihan niinku pelkästään vaan, että nonni, laitetaan tästä eyeliner-tussit otsalle, vaan siinä on vähän sellaista luonnollisemman kulman fiilistä plus sit sitä semmoista goottivihaviiva-fiilistä, mistä mie tykkään. Mulla ei itellä ollut uskallusta kokeilla mitään rajuja meikkejä yläasteella, kun mä en oikeesti tiennyt edes, mistä aloittaa tai miten niitä meikkilöitä pitäisi käyttää. YouTube oli silloin olemassa, mutta se sisältö oli tosi erilaista kuin mitä se on nykyään, ja meikkitutoriaaleja löytyi jotain yksittäisiä hassuja. Sitten jos miettii, että mistä sitä meikki-inspistä haettiin, niin se oli tyyli Demi tai Suosikkilehistä tai sitten Irkkallaria upealta goottimujilta tai ulkomaisilta tällaisilta goottimalleilta, niin kuin vaikka Razor Candylta. Kuvan muokkaus oli itselle ainut keino testata, miltä mä näyttäisin rajummalla goottimeikillä, ja on nämä muokkaukset aika vaan otsi vau, mutta jostain sitä on lähettävä. Tää kuva näyttää muokkaamattomana siis tältä. Mä meikkasin 7-luokasta 9-luokkaa ihan tosi vähän, mutta jos mä meikkasin, niin se meikkiluukka oli jotain tän tyylistä. Harmi, kun ei ole enää tallella sitä Henkka-Maukan luomiväripalettia, millä meitä ei vuosien ajaa siis kaikki mun luomivärit. Mulla oli käytössä siis justiinsa tällainen pieni applikaattori ja sit mä siihen pakkasin tätä tämmöstä pinkkiä sävyä. Eli ihan vaan tästä töpötellään tää koko luomelle tälleensä. Blendailuhan on tosiaan niinku luokkaa tämä, että näitä ei kyllä ihan hirveästi häivytelty. Toiselle puolelle primeri. Me lähden rakentaa tämmöstä gradient-tyyppistä pinkkiä meikkiä. Vaaleista sävystä tummempaan on minun mielestä helpompi tehdä. Valkoista tohon siis sisänulkkaan ja sitten tänne yläpuolelle kans vähän se. Sitten me otan tosta meikkipaletista tuon Bubble Cum nimisen sävyn, mikä on siis vaaleanpunainen. Ja lähden pakkaa sitä tähän keskelle. Ja tää saa pitää sävy oikeastaan mennä tänne ihan kulmakarvaan asti, koska me halutaan näyttävät meikit. Aivan. Putsaan vähän tuota siveellintä ja sitten otan ihan vähän tuota valkoista. Ja sitten blendaan tuosta. Lähden pakkaa samasta paletista Cherry Wet nimistä sävyä, joka on siis tämmönen vähän räikeämpi pinkki. Haluan nostaa tän tosi tänne ylös asti. Tää Cherry Wet on kyllä aivan ihana sävy. Tää näyttää tässä paletissa vähän jopa melkein punaiselta, mutta sitten iholla tää muuttuu tämmöseksi ihanaksi oikein niinku räväkäksi pinkiksi. Sitten mä otan tuon Bubble Cum sävy ja häivytän tätä rajaa vielä vähän. Tälleen niinku hooded eye immeisenä mun mielestä kaikista isoin oivallus silmämeikeissä oli se, kun oppi käyttämään sitä tilaa silleen niin sanotusti viisaasti. Eli jos miettii vaikka tätä silmää, niin minä olen siinä keskittynyt tosi vahvasti tähän pelkästään tähän luomeen ja ajatellut, että okei, luomin väri täytyy olla niin kuin luomella, sillä liikkuvalla luomella. Kun taas tässä silmässä minä ajattelen enemmänkin silleen, että okei, minun luomi jää tänne piiloon, se menee siis ihan tuonne niin kuin kaikki. Ja niin, miten muuten minä saan niistä silmämeikeistä näyttävät? Eli sen sijaan, että minä yrittäisin rajata sitä tänne silmän ympärille orjallisesti sitä silmämeikkiä, niin minä lähden viemään sitä tänne ylöspäin. Lisään ihan vähän vielä siis tänne valkoista ylös, niin saa tähän vähän kivemman vielä ton siirtymään tuohon pinkkiin. Tuossa yläastemeikissä kaikki se luomiväri keskittyy tonne yläpuolelle, kun taas nykyään sit jos mietitään jotain luomiväriä, mä tykkään tehdä sen silleen, että se tulee kas tänne alas. Sama sävy tuosta samasta paletista, eli tää Cherry Wet on tässä kans käytössä. Ja häivytän kas tällä Bubble Cumilla vähän tätä luomiväriä alaspäin.
Vitsi, nämä sävyt näyttää tässä peilissä ihan älyttömän hyvältä. Silloin kun me vielä ihan kauheasti meikannut, niin me oikeasti luulin, että eyelinerit pitää tehdä silleen, että piirretään vaan semmonen random viiva tuohon silmän ulkoreunaan. Ei ollut siis puhettakaan, että se lineri menisi vaikka silmän ympäri, vaan se oli vaan puik ja that's it. Me kuvasin kokonaista 10 minuuttia pelkkää eyelinerin tekoa tähän videolle ja totesin, että sitä ei ole mitään järkeä ympätä tähän videoon, mutta jos ei halua, että me joskus julkaisen erillisen eyeliner, en sano, että tutoriaali, mutta siis sanotaan vaikka, että vinkkivideon minun näkökulmasta, niin käy kertoa tuolla kommenteissa, koska tämmöisenä hooded eye-immeisenä tämä minun eyelinerin tekotapa ei ole se kaikista tavallisin. Otin kulmasiveltimeen vähän mustaa ja laitan tänne alaluomelle kans ihan aavistuksen verran mustaa, ripsirajaan ei paljon, vaan ihan vaan vähän. Toi musta tuo vähän sellaista dramaattisuutta tähän meikkiä, yhdistää myöskin tämän eyelinerin tähän minun silmän muotoon paremmin. Tälle toiselle puolelle sitä dramatiikkaa lähdettiin hakemaan sillä, että me rajaan tiukasti mustalla ton silmän. Ripsiä ei taivutettu mitenkään ja ripsiväri laitettiin vaan tälleen jotenkin sinne paikalleen. Tässä välissä sörväsin sisänurkan eyelinerit ja timantit otsaan. Ripsistä kysyttää minulta säännöllisesti ja aika paljon, niin toiselle puolelle me laitan siis tällaiset Velvet Web Lashesin 13 ripsut. Ja alaripsiin reilusti ripsariin, niin niistä saapi näyttävät ja pitkännäköiset. Alkaa jo tuntua aika mukavalta. Tiedätkö, mikä tää on? Tällaista tuli käytetty siis meikkivoiteen levitykseen niin todella pitkään. Niin muistan, että mun lemppari meikkivoi siihen yläasteaikaan oli semmoinen lumeinen meikkivoi, mikä oli semmoisessa sinisessä tuubissa. Se oli joku double stay tai triple stay tai joku sen tyyppinen. Ja joskus toi lumeinen ja muiden meikkikokeilujen jälkeen me siirryin käyttää Fan Stickia, joka on siis tämmönen stydimpi meikkivoiden puikko. Akne vaikutti mulla yläasteella äärimmäisen paljon kanssa siihen meikkaamiseen, että me ikään kuin piilouduin aina hiusten alle, että kukaan ei näkisi niitä mun näppylöitä. Mikä on siis kuulostaa tälle jälkikäteen tosi surulliselta, koska eihän ne näppylät kenestäkään tee yhtään huonompaa immeistä. Ei todellakaan. Ja se, miten me käytin tätä bandstickiä, ihan vaan kylmäviileesti lähdin lähmimään tästä niin kuin todella paksun kerroksen tätä joka puolelle naamaan. Tätä ei todellakaan tarvitsisi oikeasti käyttää siis näin paljon. Ja puuteriahan laitettiin siis joka paikkaan ja reilusti. Okei, nyt se on keiki. Ja tälle toiselle puolelle me laitan vaaleampaa concealeria tähän ja sitten tähän. Ja sitten me laitan ihan vähän lisää tänne tätä vaaleampaa. Meikkivoitteen me laitan nykyään käden kautta yleensä, koska sitä tulee helposti laitettua liikaa. Sitä ei todellakaan tarvitse laittaa niin älyttömiä määriä. Kontouria me lähden piirtää täältä tälleen aika yläviistosta. Laitan konttourikastainen leukalinjaa, mutta me yleensä lopetan sen piirtämisen tähän vaiheeseen. Koska jos me piirräsin tänne marionettilainiselle asti, niin se ikään kuin korostaa sitä semmoista naaman roikkumisefektiä. Ja me blendaan tämän posken kontouri siis ihan vaan tälle, että me taputtelen vaan tällä beauty blenderillä paikalla, eli en lähde vetämään todellakaan niin kuin alaspäin. Ja poskipunaa ihan vähän tähän kontourin päälle. Puuteria me käytän nykyään aika hillitysti silmän alapuolelle, sen takia, että ripsarit tykkää levitä yleensä itsellä tuohon alaspäin. Ja sitten aavistuksen verran laitakas tänne alapuolelle. Se vähän tasoittaa sitä ihoa noiden aknearpien kohdalta. Jos me innostun tekemään nenäkontouria, niin mietin sen yleensä tälleensä. Ja nyt me päästään siihen vaiheeseen, että päästään puhua, että minkä takia mulla on vain yksi huulikoru. Tämä oli siis mun ensimmäinen lävistys, minkä mä oon koskaan ottanut. Ja yläasteella minulla ei ollut mitään muita lävistyksiä kuin tämä yksi korvakoru ja napalävistys. Ja ei ollut itse asiassa myöskään septumia. Siis mistä tää musta on tänne tullut? Onks tää septumi jotenkin mustana? Mitä ihmettä? Yläasteella me en käyttänyt huuliin mitään muuta kuin huulikiiltoa. Joten nyt laitetaan huulikiiltoa. Niin tietysti huulimeikki, jos haluaa myöllä ihan perusnimeään tämmönen joku hoitava. Eli huulikiille me ei yleensä huulissa kauheasti käytä, kun nuo lävistykset on vähän sellaiset, että niihin tarttuu sitten, jos laittaa huulipunaan. Ne on ihan tuommoissa vittusmeikkiissä, niin ei oo oikein hirveen kiva. Ja tälle toiselle puolelle meidän perus mustan tällaisen huulimeikin. Meikki olisi nyt valmis. Tältä näyttää suski vuosimallia 2023 ja tältä näyttää suski yläasteella. Tästä huomaa kans, että meikki muuttaa ihan valtavasti. Tää puoli jotenkin vetää mun naamaa alaspäin, varsinkin silmät näyttää tosi pieneltä. Nyt kun me en nosta kulmakarvaa, nyt en jotenkin luontaisesti yritän kompata tuota kulmaa, mikä on alla. Sitten nämä yläaste hiukset. Jännittävää! Mitä? Tää näyttää ihan siltä tää tukka, minkälainen mulla oli tyyli yläasteella. Just nimenomaan tällainen sotkutukka, missä oli liian pitkä otsis. Yläaste oli siis sitä aikaa, milloin me löysin itse goottityylin ja me en vois puhua tästä luukista ilman rastalisäkkeitä. Tällaiseen me käytin yläasteella tosi paljon tänne päälle ponnarilisäkkeiksi kiinnitettynä. Näyttää semmoiselta 10 vuotta sitten olevalta. No eikö?
Tämmönen meikkihän mulla oli aina silloin. Minä rakastasin kuulla, mikä oli Siun ikoninen yläasteen meikkiluukki. Millainen se oikein oli? Ja hei, jos sä tykkäsit tästä videosta ja haluat nähdä lisää tämän tyyppistä sisältöä, niin tilaa minun kanava. Se olisi paras synttärilahja, mitä minä voisin ikinä sinulta saada. Ja jos haluat jatkaa videoiden katselua, niin klikkaa seuraavaksi tähän videoon. Minä olen melko varma, että sä tykkäisit tästä, koska nostalgiapärinöissä liikutaan tuollakin. No toivottavasti, että tästä jotta irti. En tiedä. Bye bye.